olen Rosita Koistinen, tulen Espoosta, Suomesta ja tutustun kannaveihin jo muutama vuosi sitten, kun nyt ihan reilu vuosi sitten niin kannavei tuli uudelleen mun elämään ja ihan sen takia, kun sairastuin koronaan ja mulla jäi jälkitautina kova yskä ja se ei lähtenyt millään ja sitten mä mietin, että mikä on vielä sellainen keino, mitä mä en ole kokeillut, että mä saan itseni kuntoon. Ja silloin mun tuli mieleen mun hyvä tuttava, jonka postauksia mä olin nähnyt Facebookissa, että hän edustaa kannavein tuotteita. Ja sitten soitin hänelle ja sitten kerroin mikä tilanne ja kysyin, että onko mahdollista saada häneltä tuotteita, että haluan testata, että saanko niistä apua tähän kovaan yskään. Ja nämä tuotteet, se oli Pain Relief nimeltään ja samoin oli Puregold. Nämä 2 tuotetta, mitä läksin kokeilemaan tai testaamaan. Ja ihan muutamassa päivässä mä huomasin, että Pain Relief, että mä sivelin sitä tähän rinnalle ja se yskä helpitti. Ja nyt mä lisäsin myös muita tuotteita sitten ajan kanssa ja mä huomaan, että mun uni on parantunut. Sitten mä oon saanut niveliin ja särpyihin apua ja kokonaisvaltainen hyvinvointi on lisääntynyt. Mutta se edellyttää sitä, että pitää käyttää säännöllisesti. Jos sä käytät vaan silloin tällöin, niin se on ihan sama käyttö. Että sä voit jättää sitten samoin käyttämättä. Ja nyt ihan eri kokeilujen jälkeen niin mun ihan semmoinen suosikkituote on Pain Relief salve just näihin kipuihin. Ja sitten Puregold, tämä 1000 mg, niin se on ihan ehdoton. Ja sitten on Green Oil. Tämä on semmoinen paketti, millä mä nukun hyvin ja nivelet voi hyvin ja turhat säryt on poissa. Se mikä yllätti ihan näissä tuotteissa on se, että kuinka tarkkaan ne on testattu. Kaikki ne maaperästä tulee nämä raaka-aineet, ne testataan. 3 kertaa testataan kaikki ennen kuin ne tulee kuluttajan käyttöön. Ja sitten se mikä tässä on ihan mielettömän hienoa, että kun alkaa käyttää näitä tuotteita, niin sä pystyt saamaan opastusta koko aika, miten sä käytät, kuinka paljon sä käytät. Ja tässä on erittäin vahva sen yhteisön tuki. Ja moni ystävä on kysynyt multa, kun he tietää, että mä oon ollut pitkään yrittäjänä hyvinvointialalla ja mä tunnen eri firmojen tuotteet. Niin he kysyvät jatkuvasti, että no minkä takia sä käytät kannavein tuotteet, miten ne eroavat muista. Niin mä haluan käyttää näitä kannavein tuotteita sen takia, että ne on puhtaita, ne on laadukkaita. Mä tiedän, että niissä ei ole mitään ylimääräisiä lisäaineita ja ne toimii minulla. Niin miksi mä vaihtaisin johonkin muuhun, kun mä oon löytänyt avun? Ja nyt kun mä sanon itse hyviä kokemuksia, niin myös kun mä keskustelen eri ihmisten kanssa, ja kun he ottaa esille just, että univaikeudet tai ihan mikä vaan asia, niin yleensä mä kysyn häneltä, että hei, että haluatko sä kuulla, miten mä oon saanut apua. Ja kun mä saan luvan siihen, mä kerron, ja myös että se on, ja olen myös aktiivinen ihan näissä erilaisissa sosiaalisen median näissä eri foorumeissa, että siellä kerron asioista ja autan ihmisiä. Ja myös, että kun ei tarvitse olla valtava määrä ihmisiä, että ihan tavallaan yksi ihminen kerrallaan ja yksi ystävä kerrallaan, kun mä kerron asioista, niin sitten se sana leviää ja yhtäkkiä mä huomaan, että mä saan myös lisätuloja siitä, että avaan suuni.